koska minulla ei ole parempaakaan tekemistä. Ja kesäloma juuri alkoi 3 viikkoa, niin päätin, että selaan Twitteriä, koska olen laiska paska. Ja päädyin näkemään tämmöisen postauksen X:ssä. Tuli suosituksena, en seuraa henkilöä, Smash and Pass robottimestarista. Kyllähän minä haluan tuon tehdä. Ja ihan samalla lailla kuin tuossa nämä kategoriat. Pitäisi ruveta valikoimaan. Ja mä tiedän kyllä heti ensimmäisen. Missä helvetissä se nyt on? Täällä. Topman. Kyllä haluun. Kiitos. Ihan sen takia, koska mulla lapsena oli Mega Man 3 Nessillä. Tai meillä oli. Ja se on se ensimmäinen kenttä, josta kannattaa aloittaa. Ja siinä on ihan vitun hyvät musat. Ja ihan vitun karismaattisen näköinen potti. Mä huvittaa se, että se koko peli voittaa tuolla niinku vitun tuolla asseella. Ja sitten kuitenkin en ole nähnyt kyseistä playthroughta, mutta eräs ihminen pelasi sitä omassa striimissä ja suutti koko vitun peli. Siinä vaiheessa, kun hän tajusi, että tuota asetta pitää käyttää siinä loppuvastuksessa. Tykkään muutenkin. Tykkään rullaluistelusta ja kaikesta muusta tämmöisestä, niin sopii mulle. No, sitten päästään seuraaviin. Minulla on vähän muuttu tämä järjestys täällä, mutta toivottavasti ei nyt ketään haittaa. Eli lähdetään näistä ihan ensimmäisestä sitten tuon obsession jälkeen. Protomies. Laitan sen tonne E-kategoriaan ihan söpöhahmona. Tosi kiva backstory. Protomies on rauhallinen missä tahansa tilanteessa. Hän on myös hyvin itsenäinen. Jotenkin näkisin, että Protoman itse ei hyödy mistään suhteista. Hän kyllä auttaa hänen sisaruksiaan. En ole sillain viehättynyt hänestä, mitä hänen kanssa keksisi tekemistä niin sanotusti, mutta mä laitan siihen että voisi vaikka hengata tai jotain. Ihan samalla metodilla menee nämä 2 muutakin. Söpöjä ovat kummatkin. Mä tykkään, että Rollilla on eri asuja niissä peleissä, mutta mua vähän ärsyttää, että miksi hänellä ei pysty pelaamaan esimerkiksi. Tähän samaan syssyyn mä laittasin myös Spacein. Missä se nyt täällä onkaan? No, tuolla. No, haluaisin hengata heidän kanssaan ihan kaverina, mutta mua ei viehätä, mutta mua ei myös ällötä. Sitten päästään itse näihin robottimestareihin. Catman on tosi söpö, kyllä. Smash. Ja se vaikuttaa niinku tosi söpölle hahmolle. Se on niinku joku, onko se oli nyt Loren mukaan metsuri. Vaikka kyllä tuommoista robotista luulisi, että se tekee enemmän käsitöitä, niin sillä on sakset päässä. Se oli sen ajan design, se ihan ensimmäinen peli. Sitten Gutsman. Vähän samaa, mua ei oikeastaan Gutsman kiinnosta. Siitä on ihan hirveästi niitä meemejä. Varsinkin Syytsin Gutsmanin persen näkyy. Hahmona ihan hauska, mutta ei viehätä, mutta ei myöskään ällötä. Enemmän vaan huvittaa. Sitten olisi tuo Iceman tuolla. Ja hän on hirveän söpö. Ja semmonen vähän säälittävä. Visi Loren mukaan hän on jossain Pohjoisnavalla joku tutkija-robotti, mutta en ole ihan varma siitä. Mä en tiedä, onko hän arka. Mutta vähän semmonen, onko. Voiko sitä sanoa sillä en tiedä. Mut söpö, tykkään. Mä en ehkä tykkää niin paljon. Mä laitan sen tänne Gutsmanin perään. Sitten olisi tuo Pommimies, Pomman, ja mun mielestä sillä on aika siisti flada. Kentän musiikit on tosi päheet. Mä oon aina tykännyt sen biisistä, ja mä tykkään siitä, että se on luultavasti semmonen... mä en tiedä, onko se semmonen paha poika, mutta se on semmonen vähän semmonen äksy. Tykkään siitä kuitenkin, mutta mä en tiedä, tulisin mä toimeen sen kanssa. Ehkä mä laitan sen kuitenkin tonne ehiin, mä en oo ihan varma hänestä. Sinne meiltä. No niin, ja sitten seuraava. Sitten on tulimies, Fireman. En ole koskaan ollut kiinnostunut. Ei sinänsä ällötä. Ja tietysti kun on ekan pelin robotti, niin ei ole niin paljon hilaaviliikuttimia ympärillä. Että se on vaan tulimies. Ja mä en nyt muista, että mikä se hänen työtehtävä oli Loren mukaan, mutta en ole kiinnostunut tarpeeksi selvittääkseni sitä, niin se saa mennä tonne ehiin.
Sitten olisi Elecman. Se on suuren osan fanikunnasta suosittu robottimestari. Sähkömies tietenkin, mutta en ole ikinä ollut kiinnostunut. Se on vähän yksinkertainen sillä ulkonäöllisesti ja muutenkin. En tiedä sen hahmon luonnetta. Nopeasti katson sen täältä. Niin totta. Tässä on se syy, miksi mä en tykännyt siitä. Kaikki muut tuntuu tykkäävän tuommoista. Se on vähän itseänsä täynnä. Jos se ei olisi semmoista, että se haukkuu muita, niin ehkä se olisi ok. Kyllä sitä varmaan vähän aikaa jaksaisi. Ja entä sitten kun se on paskapäivä, niin vähän kai se aukus sulle päätä. Ei saatana. Mä sanon suoraan, että pääs. I don't like him. I don't care. Ja sitten pitäisi olla tommosen kauniin pojan kanssa niin sen takia vaan, että voi kuunnella sitä, kun se vittuilla. Joo, antaa olla. Joo, seuraava. Sitten on Time Man. Mä en tiedä näistä kahdesta yhtään mitään. Mun on pakko selvittää. Hänen voimaansa kuuluu ajan hidastaminen, vähän niin kuin Flashmanillekin. Hänellä on ärsyyntynyt persoonallisuus. Ja hän on semmoinen vähän komentelija ja semmoinen ärsyyntynyt pomomainen hahmo. Mä voin kyllä suoraan sanoa, että semmoisen ihmisenkin kanssa on vaikea tulla toimeen, joka ei anna kompromisseja ja joka vaan määräilee muita. Mä sanon suoraan, että meppä sinne. Sitten on Oilmanin vuoro ja joudun taas selvittämään, minkälainen persoonallisuus hänellä on. Hän on vastakohta tuolle aikamiehelle. Hän on hyvin semmoinen rennosti ottava jävä ja vähän semmoinen punkki-teini hahmomainen. Kuulemma kutsuu Gutsmanin vanhaksi mieheksi tai jotain. En ole sitten ihan varma, onko esimerkiksi niissä sarjakuvissa. Eiku hetkinen on. He ovat siinä sarjakuvissa, mutta mä en ole kyllä lukenut niitä kaikkia läpi. Vähän vaan sieltä sun täältä Archie-sarjakuvista. Jotenkin tuntuu, että se on vähän liian rentoa, jos siinä on mitään järkeä. Sillain. Niin se on ehkä liian söpöäkin. Sillain ei vietä. Mä laitan sen tonne Ehiin. Saat mennä sinne kuule. Siinä on ollut Megaman 1 robottimestarit ja sitten tuli se Megaman 2 robottimestarit. Aloitetaan Metal Manilla. Ihan helvetin siisti hahmo. Eli periaatteessa Metal Man on Catmanin pikkuveli. Heillä on vissiin sama ideologia, mutta mä en ole varma, onko he kummatkin jossain timpurialan töissä tai jotain. Mutta toinen toimii tavallaan saksina ja toinen on saha. Mutta itse henkilönä, mitä täältä lukee, niin hän on hyvin sarkastinen ja vissiin aika naljailevaa. Ja mulla tulee taas semmoinen olo, että mä en välttämättä jaksa semmoista. Mä laitan suoraan tonne Ehiin. Mä laitan ihan päässiin, koska mä tykkään ulkonäöllisesti mielessä, että näin niin kuin pinnallisesti, jos mietitään. Mutta sitten henkilökohtaisesti hän ei voi olla Smashissa, koska en tulisi hänen kanssaan toimeen. Ja sitten on vuorossa Airman. Hän on niin kuin tosi siistin näköinen, koska hän ei näytä humanoidille. Hän näyttää jollekin pempeleille, niin kuin esimerkiksi Tuuletin. Ja minusta se on tosi siisti ulkomuodollisesti, että hän on erinäköinen. Mutta toisaalta Wikin mukaan Airman on egoistinen myös. Jokseenkin hyvä hahmo, hyvä muille. Hän ilkkuu muita, hän aliarvioi muiden kykyjä. Hän puhuu vain itsestään. Ja vapaa-ajalla pitää ilmasurfauksesta ja on todella hyvä japanisessa korttipelissä nimeltään Menko. Koskaan kuullutkaan, mikä sellainen. Se taas kuulostaa vähän semmoiselle, että minä olen parempi kuin sinä, osaako sinä tehdä asioita vai et. Niin mä sanon suoraan, että ulkonäöllisesti siisti, persoonaltaan täys persereikä, niin, tai no ei ihan täys persereikä, mutta osittain, niin mä en välttämättä tulisi hänen kanssaan niin hyvin toimeen, että hän olisi Smash. Joten hän menee kategoriin. Sinne vaan muiden jonon jatkoksi kuule. No sitten on Bubbleman, ja voin suoraan sanoa, että internetissä paljon surffailleet aikanaan tietävät Hyödain, joka teki Megaman 2 robottimestareista omia sanoitettuja biisejä, tietysti oman pelin melodian mukaan. Ja hänen biisi on jo ihan normipelissä tosi hyvä, tykkään. Hän on sillain niinku semmoinen, miten sanotaan, niinku säälittävän söpön näköinen. Ja se
se vaan korostuu siinä, että jos kuka on pelannut sitä Mega Man Makeria, jossa voi tehdä omia kenttiä ja lisätä robottimestareita. Jos sinä lisäät esimerkiksi Bubblemanin kuitenkin, jos sinä lisäät heidät kenttään, jos ei ole vettä, he vaan niinku suoraan pomotaistelun alettua lyhistyy maahan ja itkee. Jotenkin se on mulle niin semmoinen, sillä on hauska, mutta säälittävä, ja mä tykkään siitä ihan helvetisti. Tietysti Bubbleman on vähän semmonen Scoopa-sukeltajan näköinen hebo. Se on vähän pyörähkö, ei haittaa itseään. No, ihan siisti design, ja persoonaltaan vissiin. En ole ihan varma, mitä Viki sanoo. Ihana. Eli hän on hyvin semmoinen rento ja mukava, vissiin mukavuuden haluinen. Ymmärrän ihan täysin, mutta hänellä on paha tapa esimerkiksi käyttää rahoja väärin. Mutta toisaalta minä en ymmärrä sitä rahan käyttöä. Missä vaiheessa sillä on sitä rahaa, jota se voi äskätä. Mielestäni menee tonne Smash-kategoriaan persoonallisuuden ja sen olemuksen vuoksi. Ihan niinku nice ja ihan vaan se musiikki sen kentässä on ihan vitun hyvä, anteeksi näin ranskaa. Ja sitten tietysti se Hyödainin biisi, joka korostaa sitä semmoista. Se on vähän niinku out of character, mutta kuitenkin semmonen sopii sille. Mä laitan sen tonne heti Catmanin perään. Ja sitten on vuorossa Quickman, ja mä suoraan sanon, että se on varmasti myös hyvin egotistinen hahmo. Semmonen, minäpä menen nopeampaa kuin sinä. Sä et pysy mun perässä, ja vähän tulee semmonen. Okei. Tai onko se vaan niinku pinnallista? Peitteleekö se jotakin sillä tavalla? Ja mua ei kiinnosta korjata hahmoa. Mua ei kiinnosta olla se, että I'll fix you. Niin mä laitan sen suoraan tonne päässiin, koska mua ei yksinkertaisesti huvita. Crashman vaikuttaa semmoselle vetäytyneelle vähän sen. Eli Crashman persoonallisesti on hyvin tyly ja suora. Ja hän on hyvin niin kuin, mitä se nyt sanotaan, vähän kömpelö ehkä. Sosiaalisesti kömpelö, mutta hän on kyllä avoin sydäminen. Itse siinä pelissä hänen voimansa antaa sen kuvan, että hän olisi niin kuin jotenkin ehkä enemmän vetäytynyt tai semmonen älä tuu lähelle. Mutta ehkä hän ei kuitenkaan, hän vaan tyly, suora ja ihan siisti kenttä. Hänen biisinsä on hauska. Ja sit, siis, jos ei nyt vertaa siihen Hyödainin tekemiin sanotuksiin, niin ihan siisti sillain. Mutta jotenkin mä en näe itteä sen kanssa. Mä en vaan jotenkin näe. Se ei johdu niistä käsistä, mutta se johtuu ehkä siitä persoonallisuudesta. Toisaalta musta on kiva, jos pystyy lähestymään muita sillain tavallaan suorasti, mutta ei tylysti. Joten hän menee mulla tonne kategoriaan. Siistin näköinen robotti, hyvät musat, mutta ei ehkä mätsää. Sitten on Flashman. Eli Flashman on todella siisti robotti. Mä tykkään siitä sinisen ja keltaisen yhdistelmästä ja siitä sen voimasta, että hän pysäyttää ajan. Hänen kenttänsä on hauska. Se on vähän semmonen vähän diskomainen, jos voi sanoa. Semmoinen hauska, futuristinen. Mutta persoonallisuudeltaan Flashman on hirveä valittamaan, mutta oikeasti hän syvällisesti välittää hänen kavereistaan ja niin kuin työkavereista ja kavereistaan ja ympärillä olevistaan henkilöistä. Ja hän on vissiin vitsailija tai tuommoinen pranksteri, semmoinen, joka keksii jekkuja, sellainen niin parempaa tekemistä, se jukuttelee muuten kanssa. Ja hauska siinä on se, että vaikka siis kaikilla näillä robottimestareilla on tietysti tietynlaiset kypärät päässä, niin hänet nähdään kaljuna, koska hänellä on se iso keltainen osa tuossa päällä. Ja Loreen mukaan hän valittaa Dr. Wilelle, koska hän suunnitteli hänet ilman hiuksia, joten hän ei pidä mistään hiustenhoitotuotteista eikä perukkeista. Siis mainoksista niihin. Viittavaa lisää. Mä en tiedä, jotenkin mua ei silloin viehätä, mutta ei ällötä, joten hän menee myös tonne kategoriaan. Ja voi pojat, sitten on vuorossa Heatman, josta mä tykkään ihan hirveästi. Hän on yksi osa kokonaisuutta minun seinällä hamahelmistä. Voin suoraan sanoa, että tykkään. Hän on ulkonäöllisesti sytkärin näköinen. Nimensä mukaisesti hänellä on tulivoimat. Pomotappeluna hän ei ole kovin vaikea. Söpö kuin mikä. Ja keksisin kyllä hänen kanssaan tekemistä, mutta persoonallisuudeltaan ei välitä hänen omasta työkuvastaan. Ja hän on vapaa sielu
joka tykkää tehdä niitä töitä niin kuin omaan tahtiinsa. Hän ottaa lunkisti. Hän tykkää kesägrillauksesta, mutta inhoaa vettä ja kylmiä juttuja, kuten jäätelöä. Ja sen mä ymmärrän kyllä, koska se on tulirobotti, niin miksi sinä semmoista kosteuden tuottajaa sinä haluaisit? En mä tiedä, jotenkin mä tykkään sen persoonallisuudesta, mä tykkään sen ulkonäöstä ja mä tykkään sen voimista. Niin kyllä mä sanoisin, että se on Smash. Mutta onko se oikeasti Smash vai onko se Want? Onko se Smash vai onko se Want? Koska mä en osaa sanoa. Ja mä nyt laitan väliaikaisesti sen tonne Smashiin, se saa olla siellä. Ja sitten päästään Woodmaniin. Ja mun mielestä Woodman on ihan siisti. Ja oletettavasti hän on semmonen luonnonsuojelijatyyppi. Hyvin semmonen konservatiivinen sillä tavalla, että ei josta. Pitäisikö mun tähän väliin sanoa, että nice. Niin kuin se meemikon sanan. Mä vois laittaa sitä MIDI-musiikkia siitä. Joo, hän on hyvin luonnonsuojelevainen. Hän puolustelee esimerkiksi niitä metsäneläimiä, jotka on hänen kentässään. Ja hänellä on hyvin vähän toleranssia heille, jotka rikkovat luontoa. Ja hän nimenomaisesti tykkää kaikesta luontoon liittyvästä. Ja kyllä suoraan sanon, että siis sen mä ymmärrän, että on niinku luonnonsuojelija ja niinku pitää sitä tärkeänä. Mutta hänellä ei ole mitään joustavuutta mihinkään suuntaan vissiin. Semmoisen kuvan mä saan tämän Vikin kautta. Hänen kenttänsä on tosi hieno. Mä yleensä, kun mä pelaan Mega Man 2, mä aloitan Woodmanilta, koska hänet on ehkä helpompi saada alas kuin muut sillä normiaseella. Vaikka mä tykkään hänen kentästä, niin mä en tykkää hänen hänen voimastaan. Se on minun mielestä se on vähän laiska. Että joo, että tässä on puumies ja tässä sillä pyörii lehtiä ympärillä. Että tietysti siinä on se, että se suojelee sitä. Siinä on se defensiivi. Sen mä ymmärrän, se on hieno lisä, mutta mä en tykkää vaan sitä itse. Mutta persoonallisuudeltaan sanoisin suoraan, että se on koska hän on hyvin niin kuin sydämellinen, kaikkeen luontoon liittyvä, mutta se tulee muihin hahmoihin ja ihmisiin, niin miten ne kohtelee niitä? Pystyykö hän joustamaan millään tavalla? En oikeastaan usko. Eli hän kuuluu tuonne kategoriaan. Me tultais juttuun, jos oltais kahvilla. Mutta ei missään muussa mielessä. Vaikka en itsekään en tykkää siitä, että ihmiset roskaa luonta ja muuta ja satuttaa eläimiä, niin sen kanssa on ihan samaa mieltä. Mutta sitten se, että jos pitäisi antaa tilaa muille. Mä en tiedä, mitä se esimerkiksi sanoisi joka miehen oikeuksista. Sitten on Needleman, eli piikkimies. Kaikista söpöin asia tässä hahmossa on se, tässä robottimestarissa on se, että kanonisesti hän kutoo. Minusta se on niin söpö asia, kun ikinä mikään voi olla, että hän tekee sen oman alansa työtä ja sitten hän tulee kotiin ja kutoo jonkun villapaijan jollekin. Voiko olla enemmän pullantuoksuisempaa robottia, en tiedä. Toisaalta persoonallisuudeltaan hän on kuitenkin myös sarkastinen ja hänellä on aika kuiva semmoinen huumori tai semmoinen, miksi sitä nyt sanotaan. Mutta hauskasti Vikin mukaan häntä pelottaa neulat, koska hän ei tykkää esimerkiksi, häntä pelottaa kaikki mihin liittyy medikaaliset neulat ja ne operaatiot niihin. Vaikka hän on itse neulamies tavallaan. Mutta taas menee siihen, että hän on hyvin kuiva, sarkastinen persoonaltaan. No ehkä jos hänen kanssa ei hirveänä vittuille, niin eihän sitä tarvitse kuunnella mitään sarkasmia, mutta häneltä varmaan saa kuullakin kaikenlaista. Niin mä en jotenkin välitä. Mä sanoisin suoraan, että kaverina pysytään. Sitten seuraavana on Magneettimies. Magneettimies on tosi siisti. Mä tykkään hänen teemasta, hänen musiikistaan ja se tausta siellä sen kentässä on aivan ihana. Se on semmoinen auringonlaskun näköinen. Niin mä toivon silloin, mä pelasin lapsenakin, että sitä olisi enemmän, se olisi pyörinyt enemmän siellä maan päällä. Se pyöri siellä alhaalla, sitten siinä mennään sinne alas. On ulkonäöllisesti todella hieno robottimestari. Tykkään hänen kentästään, hänen musiikistaan. Ja persoonaltaan hän on hyvä työssään. Hän on hyvin taktinen, mutta toisaalta hän on hyvin töykeä. Ja
hänen työkaverinsa yleensä sanovat hänelle, että hänellä ei ole mitään suuntaa. Vaikka hän ei ole robotti, yleensä hän hoitaa itseään, tykkää sormenpääterapiasta ja hieronnasta. Hänet täytyy pitää kaukana korpuista ja mistään muista magneettisista tallennusvälineistä, koska hän voi korruptoida hänen voimillaan siis. Hänet on myös nähty käyttävän hänen voimiaan kiinnittäen itsensä kattoon, kun hän nukkuu. Nämä on kyllä tosi hyviä välillä nämä loret. Mutta taas persoonaltaan, koska hän ei ole sellainen niin sanotusti helppo, niin minä en tiedä tulemaan häneksi toimeen. Ja tämä ehlistä vaan kasvaa, koska hän pääsee sinne. Kaikki täällä kategoriassa sillä okei, selvä. Se on hyvä nyt, kun rupeaa näitä oikeasti miettimään, niin huomaa, kuinka monta on semmoista, että ei sittenkään, ennen niin tosi siistin näköinen, tosi niin cool ja semmoinen wow. Mutta nyt kun lukee nuo persoonat ja miettii muuta niiden niin kuin funktionaalisuutta, niin sitten rupeaa miettimään, että ei tämä ollutkaan niin hyvä asia. Sitten olisi vielä 3. Gemini-mies, eli kaksoismies, ja voin suoraan sanoa, että minä en ole koskaan kiinnostunut tästä hahmosta sen verran, että tekisin hänen kanssaan yhtään mitään, koska hän vaikuttaa siis myös semmoiselta egotistiselta. Ja hän vain keskittyy itseensä ja ehkä varmaan katsoo itseään varmaan peilistä koko päivän tai jotain vastaavaa. Hän ei vuorovaikuta muiden kanssa positiivisesti. Mä sanon suoraan, että pääs. Seuraavaksi on Hardman, joka näyttää niin kuin, siis hänen nimensä on hyvin, hänen nimeään ei ole ajateltu tehtäessä, koska hänen nimensä voi kääntää ihan miksi tahansa muuksi. Mutta hänen design on ihan hauska. Hän näyttää vähän semmoiselle tynnyrille, jolla on tuommoiset lentävät nyrkit. Tykkään hänen kentän musiikista ja hänen kentän ulkonäöstä. Myös niistä saakelin apinoista siellä kentässä. Vaikka ne on ihan vitu ärsyttäviä ja mä tykkään sitä kentästä. Mutta mua ei niin paljon kiinnosta. Mä sanon suoraan, että se on täällä kategoriassa hänkin. Sitten oli Snakeman ja Snakeman on ihan helvetin hieno. Siis ei sen takia, että olen turri, mutta sen takia, että hänellä on niinku tommonen käärmeen pää kypäränä. Ja hänen voima tietysti on niiden käärmeiden ampuminen. I see. Eli persoonallisuudeltaan Snakeman on fiksu ja viisas. Tai hän on myös hyvin itsepäinen. Eli hänen mielipiteensä ei muutu. Hän vaikuttaa persoonallisuudeltaan semmoiselta, että hän on ikinä väärässä. Eli hänen kanssaan voi tulla hetken aikaa juttu sille, mutta ei pitempään. Joka siis ulkonäöllisesti hän on siisti, hänen biisinsä on hieno, hänen kenttänsä on hauska. Mutta sitten persoonallisuudeltaan myös kaatuu. Se tuntuu menevän taas tonne kategoriaan. Ja siellä se pysyy. Sitten seuraavana oli Sparkman. Ja Sparkman on myös yksi minun pitkäaikaisista suosikeista. Ja mä haluaisin suoraan tunkea sen tuonne ylös, mutta mä en ole ihan varma persoonallisuudeltaan minkälainen robottimestari hän on. Mutta hänen design on tosi siisti, hänellä on tommoset, en tiedä onko hänen ideana olla joku Tesla Coil-tyyppinen sähkömuunni, miksi niitä nyt sanotaan, mutta tietysti hänellä on sähkövoimat. Hänen nimensäkin on Kipinämies. Ja mulla on aika hauska tarina lapsuudesta. Oli jotakin, olisinko ollut 5 tai 6-vuotias. Siis Veri kertoi myöhemmin tämän tarinan, että minulla oli 5 tai 6-vuotias ja minä otin, koska asumme Suomessa, niin talvella on hyvin liukasta. Ja meillä on semmosia pikkusia tynnyreitä tai semmosia laatikoita, jossa on hiekotuskiviä. Ja sitten kun kesä koitti ja minä olen hyvin vilkas lapsi, niin isoili kertoi, kuinka minä olin huutanut, että minä olen Kipinämies, ja mä olin heitellyt niitä helvetin kiviä ja muita kavereita päin. Mutta kuitenkin Sparkman on ulkonäöllisesti todella hieno, hänen kenttänsä on hauska, hänen musiikkinsa on hyvä. Persoonallisuudeltaan Sparkman tuntuu olevan tuommoinen aika avulias. Hän on vähän hajapää, eli näkisin hänen vähän semmosena ADD, vähän niin kuin itsekin ADD-tyyppisenä robottina. Hänen omituisiin fiksaatioisensa kuuluu kissakalat ja sähköankeriaat, koska ne tuottaa itse sähköä.
Mutta hän tuntee itsensä masentuneeksi, kun hänet jätetään pitkiksi ajoiksi yksin. Eli hän on myös semmonen extrovertti. Hän tykkää olla seurassa. Kuulostaa vähän semmoiselta, kyllä tuon kanssa hengäis. Kyllä se itselleen uskottelukooppio. Kyllä se ehkä tulisi munkin kanssa juttuun, koska mulla on itellä ADD. Ja vähän semmoista, en tiedä onko asioita taustalla, mutta joo, kyllä, mä keksisin sen kanssa mitä tekemistä. Se ei mä en tiedä menneekö se ihan tuonne. Oi että tämä on niin vaikea, että mä en osaa päättää. No mä pääsen tuonne. Kyllä mä sen kanssa ehkä keksin jotain sellaista tekemistä. Tää on ihan hirveän. Miksi näitä on niin helvetisti? Saakelin Capcom. Miksi teidän piti tehdä näin vitun monta peliä? Kattokaa nyt tätä helvetin lössiä. Ja näille kaikille pitäisi löytää paikka. Ei jumalauta. Mulla on vielä yksi robottipestari 3, se on Shadowman. Shadowmanista mä tykkään sen musiikista, mä tykkään sen designista. Mutta jotenkin mua ei oo ikinä sillain kiinnostanut. Mä en edes katso sen persoonallisuutta, koska mä jotenkin jo ymmärrän, että se on konservatiivinen, koska se perustuu tuommoisen japanilaiseen ninjatyyppiseen. Että me ei välttämättä tultais juttuun, koska mä oon niin haropää. Ja se ei oo. Se vaan ajattelee vitu ääliö. Mä pääsen tonne mä juosen ehkä kahvit sen kanssa, mutta mitään muuta mä sen kanssa teen.